Morjensta taas. 35 näytti pakkasta tossa. Mutta hienoa täällä on näin pakkasella täällä Sallassa. Olisi tarkoitus hiihellä tuonne jokunen kilometri tuonne. Tässä on tämmöistä suota, niin se on vähän kantaa paremmin täällä suksia. Kyllä se vähän upottaa, kuin 20 senttiä ainakin. Mutta eipähän paleille, kun vähän upottaa. Mutta joo, kun on kamerareppu, niin ei jäävy heti. Siinä se matkan pikkuhiljaa taittuu. Elän tuon tää välillä vähän huokasta, kun sen verran upottaa. Mutta siitä se, kun ei oo kiirettä mihinkään. Tässä mitään hätää. Tätä täällä hyvin tarkenee, kun vaikka oli pakkasta kovasti. Täällä on mitään hätää. Tää vaan rauhakseen hiellä, ettei hikitun. Varavaatetta on tuolla ahkiossa on kaikkia toppavaatetta ja toppahousua ja karvalakkia. Että ei tässä paleltumaan päästä. Pikkusen tuli tommonen usva tähän suolenlaskijat. Ihan hienon näköinen. Taidan tästä hiihellä nyt suorilta sinne laavulle, tai en tiedä. Voi olla, että hiihtelee suorilta. Tässä joku kilometri vielä sinne. On täällä hienon näköistä kyllä. Talvi on ihan kunnolla tullut.
Oli tämmönen sulaa oja tässä. Piti pysähtyä tätä katsoa. Ei täällä kuulu mitään. Korppin ronkku tuolla, mutta tuo veen liplatus vaan kuuluu nyt. On hiljasta kyllä. Tulin tähän laavulle nyt. Suksen paistama laavulle. Tuossa lopussa oli kelekanjälkiä, sai tulla vähän matkaa. Oli kelekalla tultu tänne. Tästä onko ne jotain huolto, en tiedä onko sinne puita tuotu tuonne. Että onko ne noita Mettähallituksen huoltomiehiä. Tää on siellä puita joku. Tältä ruoan laittaa, jos paistais makkara. Kohta saadaan kahvia. Donitsi kahvit ja Donitsi on ihan jäässä. Antaapa se siinä nyt kovettua vähän teltan paikalla. Näin pakkasella varmaan hyvin kovettua aika pian. Tää 30 jo hipua kohta pakkanen.
Joo. Nyt lakkaa tuo. No niin, siinähän se on mun teltta. Minäpä kömmyn tuonne telttaan Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Tää tuossa vähän leikkeilettä sulattaa ja sämpylät on ihan jäässä. Pakkanen on ääni mennä. Pakkanen on vähän tippunut, se enää kuin parikymmentä, mutta tuulee on ollut melko kova. Illalla oli 30 kömmin telttaa. Mutta hyvin sai nukuttua ja ihan oli kyllä lämmin, ei ollut kylmä. Se on vaan se herääminen sieltä ankiailesta lämpimästä pussista. Teltta on ihan kuurassa sisältäkin. Kuura tippuu niskaan, kun vähän kosket kattoo. Mulla oli untuva housut ja semmoset untuva töppöset siellä makkupussissa. Ja illalla lämmitin vettä tähän kuumaksi oikein vee ja makkupussin sisälle tuon. Aluksi se on kun sinne kömpii, kun 30 asteen pakkasessa pussi ollut, niin tuntuu kylmältä, mutta äkkiä se lämpesi kyllä. Se ei ollut kuin muutama minuutti, niin siellä oli ihan kyllä oli niin lämmin. Alkaisikohan ne sullaa nuo minun ruuat, niin kahvia tulee. Yhdeksältä meni jo telttaan ja en minä heti nukahtanut, mutta muutaman kerran yöllä heräili ja sitten aamuyöstä nukun paremmin. 6 oli kello, sitten mä rupesin siltä konkoilee ylös. Tämä on niin pikkuinen tämä laavu, että ei sovi istua tässä päällyö tähän yläossa. Tässä on tuo nuotiokin aika lähellä tuossa. Mutta se on toisaalta hyvä, kun on kylmä, niin ihan tuossa 1,5 metrin päässä tuo nuotio. Monessa laavussahan se on tuolla monen metrin päin. Tässä on telttakokua ja tavarat laittelee ja saahan ne taas ahkioon mahtumaan ja lähteä hiihtelee takaisin.
Välillä aina tuuleskelee, vaan nyt välillä on ihan tyytäkin. Parikymmentä aina pakkasta. Tuli hommattua tämmönen kunnon talvipussi. Tämä on Rapin pussi. Mikä se oli tuo? Expedition 1400, kun se missä se luki? No Expedition, niin se kuitenkin on. Eikä kyllä palellu yhtään, ei. Se on vaan se, sinne pussiin meno on vähän, kun se on 30 astetta oli pakkasta, niin se on se pussikin on 30 asteinen sieltäkin sisältä, mutta ei se kun mä tein lämmitin vettä ja pulloja, senkin otin sinne niin äkkiä, se ei muutamassa minuutissa se tosiaan lämpesi. Se suuaukkohan se jäätyy siitä, kun jättää pikku hengitysreijän. Mä saan hyvin kiristettyä niin kuin tähän hartioiden yläpuolelle, että se sieltä allalta ei karkaa lämpö. Ja sitten se huppuosa on erikseen siihen kiristys. Kallis pussihan tämä on, mutta halvalla sai. Melko iso mötikkähän tämä on tällä, mutta minä en tätä niin tänne tiiviisti sullonut. Kun mä oon tuonne ahkio, se mahtuu hyvin, niin turhaapa sitä rupiaa ihan. Tämäkin tuli samalla tämä makkualusta hommattua taas uusi. Tämä on Expedi Dura 8RLV. Se on 9 senttiä paksu ja 65 leviä. Mitähän tuo pittuus oli joku? Muista, mutta -40 on tämäkin. Mulla oli se eteellinen talvialusta. Se niin oli se pumppu, että käsin pumpattiin. Se on vähän huono jotenkin. Tämä on tuolla, täytetään tuolla täyttöbussilla. Se on helppo. Että alkaa tätä kääriä tuohon oikeaan bussiin, kun se no en tiedä, tää kokeile.
Katon tuossa, että yksi muovipussi puuttuu, niin näkyy jäljet tuolla, kun se on lähtenyt ja se on tuolla puun juurella. Pitääkö mä hakea se suksilla pois sieltä? Viimeisillä tulilla tuossa vähän lämmitä vettä tuo vesipullo. Vesipulloon lämmitä vettä, ei heti jää. Laavuun ei jäänyt mitään. Valmiit puut on tuolla ja tuohet ja tässä joku tulee, niin saa tulet heti. Tuli jää vähän pallaan tuohon, vaan ei se tuossa haittaa. Pikkusen tuntaa. Ei muuta kuin sukset jalkaan ja menhoksi.
hyvän matkaa tullut tuolta yöpaikalta. Ja ei tästä varmaan enää ole, kun olisiko 1,5 kilometriä autolle matka. Että mä otan pistää tuon kameran tonne reppuun ja jalustan tonne ahkioon ja hiihellä tuosta autolle. En tiedä, että tuleeko enää mitään videoa lopussa, mutta katsotaan nyt, jos jotain mielenkiintoista löytyy. Ei muuta kuin heippa.